Ja siis tämä kaikkihan oli alkanut Raamattuopiston yhteyksissä. Raamattuopisto tarjosi sen kehyksen, suojan ja sitten substanssin, eli Raamattuopiston työntekijöitä ja sitten joitakuita Raamattuopistoa lähellä olevia seurakuntien tai muita työntekijöitä käytettiin puhujina ja opettajina. Mutta siis kehys oli Raamattuopisto. Mutta tämä opiskelijalähetyksen työ lähti oikeastaan Vuorikadulta, jossa oli Raamattuopiston poikien ylioppilaskoti. Siellä pidettiin raamattupiiriä. Ja Raamattuopistolta kävi pitäjiä vuoron perään ja käsiteltiin paljon ajankohtaisia aiheita, joita oli käsitelty yliopistolla. Upplevde starkt att den existerande studentorganisationen Finlands kristliga studentförbund och här i Helsingfors då SSKF de stod inte längre kvar på det som hade präglat dem i början av sin existens. Det var inte att vinna studenter för Guds rike, att förmedla ett frälsande budskap till dem. Vi insåg att vi har en kort studietid på oss att nå våra studentkamrater. Nu gäller det att satsa på evangeliet. No siinä oli semmoisen alkutekijänä se, että Urho Muroma kutsui opiskelijoita kotiinsa tuonne Helsingin Kapteenin kadulle. Ja meitä oli siellä parastaan monta kymmentä, jos muistan oikein, niin ihan 70kin yhdellä kertaa. Ja siellä tämä idea syntyi ja oikeastaan sen taustana oli Olavi Peltola. Ja saatiin ajatus, että aloitetaan omaa opiskelijatoimintaa. Ja sitten kun 62-63 vuoden vaihteessa tämä Pohjois-Rautatiekadun työkeskus tuli ja mä tulin sitten maaliskuussa papiksi, niin ylioppilastyö alkoi kokoontua siellä. Siellä oli erilaisia piirejä ja siellä oli säännöllisesti kerran viikossa tämmöinen ylioppilaskokous, ylioppilaille opiskelijoille tarkoitettu kokous siellä Pohjois-Rautatien kadun kokoushuoneistossa. Se oli ihan tupaten täynnä, oli semmoista herätyksen henkeä. Se oli hyvin jännä kokemus, jotain uutta alkoi siis syntyä. Ja sitten syksyllä 63 me olimme kutsuneet IFESin pääsihteerin States Woodsin Suomeen. Ja tämä neuvottelut Woodsin kanssa ja yhteydet Norjaan vahvisti sitä, että joo, perustetaan uusi ylioppilasjärjestö. Ja sitä varten on saatava, niin kuin IFESissäkin on baasis, siis oppiperusta, koska se kuuluu tähän raamatulliseen ylioppilasliikkeeseen, selvästi ilmaistaan niin kuin Losannen liikkeessä, että mitkä ovat uskon perusteet, missä tässä liikkeessä tehdään työskentelyä. No X-ryhmässä oli ensinnäkin sairaalalähetystä, niin kuin sanoimme. Me kävimme ryhmissä sairaaloissa, kiersimme huone huoneelta, lauloimme ja puhumme Jeesuksesta. Kaikki ovet olivat avoinna. Ja sitten toinen, mikä syntyi siihen varsin varhaisessa vaiheessa, oli boksilähetys. Mulla jäi tuossa aikaisemmin mainitsematta, että se, mistä tuli ihan keskeinen työmuoto, olivat seurat. Niin että meillä oli joukkoa mukana aika paljon. Sinne satoon mahtui, olisiko ollut 200-300. No siihen sai panna koko nuoruutensa voiman ja innon. Meillä oli hirveän suuri vapaus. Ja sitten meillä oli sellainen sanoin kuvaamaton yhteys keskenämme. Lähetysseminaarit alkoivat sitten, kun OPCO oli jo perustettu. Ja sitä ennen, niin mun henkilökohtainen niin kuin silmien avautuminen lähetykselle ensimmäistä kertaa tapahtui Norjassa, kun oltiin Pohjoismaissa ylioppilaskokouksissa ja silloin ei ole koulua vielä olemassa. Ja sitten yhdessä illassa niin yksi nainen, nuori nainen itki koko ajan.
Kyllä minua vähän kiusasi se, että mitä mä tein, se itki koko ajan. Istui siellä etupenkissä, se itki koko ajan. Niin sitten mä kysyin norjalaisilta, että miksi näin tapahtuu. Ja mulle kerrottiin, että hän on nuori, opintonsa päättänyt ihminen, joka halusi lähetystyöhön. Ja jostakin syystä hän ei voinut lähteä. Sitten teki minun kysymyksen, että hei, onko tämä jotain todellista, jos ihminen todella noin paljon arvostaa sitä. Siellä oli 1400 osanottajaa siinä kokouksessa. Se oli suurin Islannissa koskaan pidetty tämmöinen yhtenäinen tilaisuus. Siis kaiken kaikkiaan, maallisestikin. Ja meiltä Suomesta tuli sitten siis kokonainen lentokoneellinen 140 ihmistä. Me vuokrattiin Finnairilta tilauslento mennen tullen Reykjavikiin. Mutta kyllä me semmoista vastustusta saatiin, että jo varhaisemminkin, että yliopiston professorikin, josta sitten tuli piispa, Nikolainen, kielsi erästä opiskelijaa viemästä opiskelijoita Raamattuopistolle. Yliopiston pienessä juhlasalissa silloinen dekaani, myöhemmin Helsingin piispa Aimo T. Nikolainen puhui tästä liikehdinnästä ja nimitti sitä kauko-ohjatuksi äärimmäisyysliikkeeksi. No, se nimi, joka mulle jäi mieleen, oli Aimo T. Nikolaisen silloisen teologisen tiedekunnan dekaanin sana, että te olette viides kolonna. Kirurgen Carl von Smitten, min gamla vän från skoltiden och som kom med mycket tidigt då i studentmissionen, han studerade här i Helsingfors. Så han blev intervjuad i kyrkpressen här för ett år sedan. Och han sa då där i intervjun bland annat att studentmissionen hade betytt mycket för honom under studietiden. Men att det var mycket kritik och man upplevde att vi var farliga. Och han sa att man betraktade oss som kristna talibaner, och man var rädd, kyrkorna var rädda för oss. No, mehän tiesimme, että sitä tulee, mutta meillä oli sellainen into päällä, että ei se meihin nyt suuremmin vaikuttanut. Ehkä vähän lisäsi niin kuin pökkyä pesää. Tämän ylioppilastyön merkitys tai opiskelijatyön hiukan laajemmin on suuri, sillä se kasvattaa tämän maan osaavaa ammattikuntaa ja virkamiehistöä, joilla taas on omilla paikoillaan vaikutusvaltaa sen määrän mukaan, minkä Jumala kullekin antaa. Ja aivan kiistaton asia käsittääkseni on, että ensinnäkin siellä tuli paljon ihmisiä uskoon. Toiseksi monet uskovat opiskelijat, jotka tulivat, mistä sitten tulivatkin eri puolilta maata ja erilaisista hengellisistä taustoista, löysivät sieltä hengellisen kodin, jossa he tulivat hoidetuiksi. Siellä syntyi ystävyyssuhteita ja saivat opetusta. Sen vaikutus yksilöihin on ollut hyvin suuri. Ja ei ainoastaan lähetysherätyksen kautta, missä se on todella antanut paljon maailmalle. Jumala antoi sen herätyksen, jotta hän saisi Suomesta lähettää työntekijöitä ympäri maailmaa. Ainakin 10 uutta kenttää on perustettu sen jälkeen. Korostettiin voimakkaasti lähetystä. Ja aika paljon nimenomaan sitä kautta sitten opiskelijoita valmistuttua lähti lähetystyöhön. Luulen, että se on tosi suuri joukko. No jaa, toihan se nyt tässä ainakin miehen. Mutta kyllä myöskin se antoi perustan.
Minä annan suuren arvon sille opetukselle, jota me nuoruudessa saimme. Som jag sa, så trivdes jag ju fantastiskt bra i den här gemenskapen och fick ju då också, kan vi säga, en kanal, ett utlopp för min kristna aktivitet. Så vi på svenskt håll gick ju också in för boxmission och under flera års tid så gick vi, besökte studentkamrater en gång i veckan och försökte tala om andliga frågor och det där. Och sen den här bibliska förkunnelsen, nu har den ju gett väldigt mycket som jag har med mig fortfarande. Sitten tämä yhteys, että on näitä rakkaita veljiä ja siskoja edelleen. Se on ollut hyvin tärkeää. Ja mun täytyy sanoa, että se ystävyys ei kyllä se on kestänyt nämä 50 vuotta ihan hyvin. Ehkä siitä huolimattakin, että toiset ovat menneet toisiin yhteyksiin, mutta kuitenkin siellä pohjalla on jotakin. Kyllä, mä otaisin kaksi uskon näkemystä, jotka mä toivoisin haastavuudestaan huolimatta, että ne eläisi ja ne pystyttäisi välittämään opkon uusille sukupolville. Ja ensimmäinen on uskon vanhurskaus luettuna vanhurskautena. Ja nimenomaan roomalaiskirjan 4:5 rajujen, sanoisiko hyvin shokeeraavien sanojen mukaan, jumalattoman vanhurskauttamisen. Että meidän pelastuksemme on sen varassa, että Jumala Kristuksen tähden jumalattomana, ei uudesti syntyneenä ja parannuksen tehneenä, vaan jumalattomana vanhurskauttaa meitä. Jag kan ju lyfta fram ett bibelord som jag vissa tider mera och andra tider kanske mindre har tänkt på, men som jag tycker att borde vara motto för varje kristen, nuvarande studentmissionär och gammal studentmissionär också. För alla andra, det där som Paulus säger i Apostlagärningarna 20, vers 24. Jag anser inte mitt liv, att mitt liv har något värde för mig själv. Jag vill endast fullborda mitt lopp på den uppgift som jag har fått av Herren Jesus, att vittna om Guds nåderika evangelium. Och nu tror jag att livet i kyrkan och i vårt land och i världen skulle se mycket, mycket annorlunda ut om vi skulle ta det här på allvar. Käsitys Jumalan armosta, joka sisältää myös suuren virhevaran. Eli että jos Jumala on minut armahtanut, niin hän on armahtanut minut kaikkineni, myös minun virheitteni kanssa. Mutta kun hän on sen tehnyt ja kutsunut minut, niin jos hän on kutsunut jonkun toisen, niin minun pitää hyväksyä ne hänen virheensä myös. Eli on semmoinen suuri virhevara, niin kuin meillä oli opkossa alussa. Ei tullut mieleen syyttää ketään mistään, kun ollaan kaikki armahdettu.